Se on rauhamies taas te kiusaamassa ja tällä kertaa taas vähän gridiä. Ja tällä kertaa ajattelin vetää ratilla. Sehän fucked up on nää menut kylläkin. Ja se ois niinku season 3. Season 3 jo ja täällä on jo pari kisoa. Eiku yksi kisa vaan. Toge is a best of three format. Each round has different starting conditions. You need to get either 5 seconds ahead of the other driver or cross the line first to win a round. Just watch the body contact. Anything other than a gentle nudge will lose you the round. Okei. Jos mä kuulostan siltä, että mä olisin jossain kellarista jossain, niin mulla on mikki suunnilleen tossa. Ja mulla on tää pikku kamera täällä, joka näyttää mun hirveet käsityöt täällä. Ihan kauheat. Ja yleensä mä oon ratin kanssa aika hiljaa, koska mä keskityn. Mut kyllä tää varmaan tästä. Ois pitänyt ottaa, että ois kyllä, se on näköjään vähän nopeampi. Tää romu meinaa hyytyä. Huppista. Tää ei oo kyllä ihan paras peli ajaa ratilla. Ei tässä oo niinku yhtään tuntumaa. Joo, nää on kuten oikeet. Vittu kun tässä RX-eskassa ei oo... Tässä ei oo vääntöä. Kyllähän tässä tehoa löytyy, mutta... Vankkeella moottori, niin ei täällä oo vääntöä mitään. Eikö toi olisi kyllä peittää koko ajan. Nytkö se pääsee ulkokautta ohi suuntaan? No ei ihan. Väärä nappi. Holy shit. Ei ole hyvä tämä, kun se on niin lähellä. Ei tulla sieltä. En
Meneeköhän se nyt tasapeliksi, kun mä nyt tällä kertaa voisin. Alkaa tässä vielä yksi. Se on heti ykkösen. Ei taidan ottaa ton Skyllen tällaisiin grippikisoihin ja sitten RX-7 driftikisoihin, kun ne tulee. Kolisutetaan tuota. Mene RX-7, mene! Voi luoja. Ei, mä hävisin. Älä nyt se ihan oikeesti sano, että mun on voitettava se. On luoja. Ai että. Tässä voi mennä hetki. No niin. Mitäs täällä? Tää Pemari, mä oon vähän enemmän Pemarien sen perässä. En mä niin paljon Mersuista tykkää. Dubai Whip. Avudin RS-Viton. Missä vaiheessa mä oon saanut mukaan valita Audi RS-Vitosesta ja jostain muusta? No. Ajetaanpa tämä. Äänet on aika jännittyy tässä. Laitteessa. Helvetti, kun ei yhtään tiedä, miten nämä reitit menee. Jotenkin tää tuntuu vähän laiskalta tää auto. Vaikka tää kuulostaakin, että tässä olisi voimaa, mutta tää on aika laiskaa. Aika läiska. Ui helvetti. Mä en näe mitään. Ajettavuus tässä pelissä on niin epävarma, että...
ei tää oikein oo suunniteltu rateille. Tää on vähän enemmän kyllä padille tehty peli. Ja arva kuka ei saanut sitä. No minä. Eiku uudesta. No niin. Siellä olisi vielä Mersu ja sitten joku muu. Eiku se Skylle? Joo, Mersu ja Skylle. Vedetään Mersu ja sitten Skylle ja katsotaan sitten taas. Aha, hanskalla. Joku varmaan ihmettelee, miksi tos mä käytän hanskoja, niin ihan sen takia, koska tää Alcantara-nahka menee piloille kosteesta. Kun pelatessa ikone ja kädet ikone niin peräämästä. Pysynyt paljon parempana, mä kerkäsin jo pilaamaan tota Alcantara-nahkaa jonkun verran silloin alussa, mutta nyt se on pysynyt aika hyvän. Ei niillä ole, ei näillä hanskoilla mitään muuta virkaa tässä kuin se kosteuden pääsy ratille. Mutta kun ei yhtään tiedä, miten nämä radat menee. Mut silti saatiin se Mersu. Se kyllä vaikutti menevän aika kovaa, mutta saa nähdä minkälainen se Pemari on. Sitten joutuu aina hakkaa, kun ei tää pysy paikallaan pöydässä. Nismo R34 GT. Se on ennen kuin se aina ottaa että toi auto tulee tuo. Loading please wait. Se lataa pelkästään sitä autoa. Tässähän tuntuu olevan voima. Se RX-7 on ihan tuhnu verrattuna tähän. Nää on ihan ihmeen ratoja. Tämä on ennen tällaisia. Ui hitto, tää on liukas. Ai se oli noin nopea. Oho. No, nyt on kaikki autot taas. Joo, sitten. Onks tänne tullut? Tänne on tullut paljon. Se olisi taas joku hemmetin touke. No tos on Skyllessä noin vaan tää. Ei ole hyvä tämä. Päästä minut ajamaan. Thank you.
näytetään tuolle RX-7, mistä Skylle on tehty. Periaatteessa tonne ei pitäisi pysyä mitenkään perässä. Kyllä se hieman pysyy, mutta paljon paremmin me tällä meen kuin sillä Hemmet RX-7. Sieltä se tulee! Ui! Pienen pääs! Vähän oikeastaan tosta. Nyt se RX-7 hyytyy, ei siinä ole vääntöä yhtä. Tuntuu ihan kuin tässä autossa olisi monta tuhatta kiloa betonia vaan, kun ei tää mene mihinkään. Kyllä se RX-7 vaan sieltä jaksaa tulla. Mutta ei se ohi mene. Ei, se oli niin lähellä, että se olisi hävinnyt. Just ennen tota. Sain achievementinkin sit. Siellä toi RX-7 jää lähdössäkin. Ei tollasella kannata ajaa ennen, ellei sitten viritä se. Mä en tiedä, onks yksin pelissä virittämistä, mutta onlineissa ainakin. En tiedä paljon toi ratin melu tulee sinne mikkiin, mutta toivottavasti ei hirveästi. Nyt se on ihan perseeski. Älä tule. Tää on sinänsä jännä peli, kun tässä ei tarvii jarrua ollenkaan. Tätä peliä pystyy pelata silleen, että vaihtaa vaan vaihteita pienemmälle sitä, mutta tässä ei hirveesti jarrupolkimia koskaan. Ehkä tällaisessa mutkissa kyllä, mutta missään muussa ei tarvitse. Jep.
ihme pihisee. Ja se oli siinä. Mitäköhän tuolle perälle tapahtuu? Joku painavempi olisi istunut sen päälle. Tuukea tsimentti. Tämä jakso oli tässä, ja me nähdään seuraavan kerran taas joskus, olisikohan, taitaa olla GTA. Mut jo, moi!